Come in, Michael. Yeah, thanks, Doc. How have you been? Oh, good. Things been good. No, actually, things ain't been good. Things been a far fucking way from good. I've been acting out. That's what you would call it, I think, right? Acting out. So what exactly has been the problem? I'm not good, Doc. Not good at all. I'm sorry to hear that. Tell me. I don't know. I guess we've been having these conversations long enough that I can recognize a trigger when I see one. You know? Shit that's gonna put me right over the fucking edge. Like my family. My son. My daughter. My wife, especially my wife. I mean, they just set me right off, Doc. You know, there's been this episode. You know, actually, it was a culmination of a series of episodes. I pulled this Mexican's house right off the fucking hill. I mean, I think I'm back in it, Doc. I'm back into life. I mean, I gotta make some money, and there's only a couple ways I know how to do it. You feel the need to explain your decisions, Michael. Take responsibility. So, any other violent urges, friend? Yeah. Even on the way over here, I think I killed someone. And you know what? I don't care. I'm sick, Doc. I'm a sick, hypocritical fuck. I agree. Which is why you should really bulk buy a batch of sessions. Michael. I really just want to be happy, Doc. Is that so bad? Okay. And what about your sexual behaviors? I've been a really good boy, Doc. Really good. Not one problem. I'm glad to hear that. Really glad. Keep working it. This is great. I just ain't myself right now, Doc. Not since my life went crazy. You're plainly addicted to chaos. Well, I'm not sure that's true, Doc. I'm not exactly enjoying myself here. Now, what I'm addicted to is not getting killed. But for some reason, I keep getting my ass into situations where getting killed is a little hard to avoid. What about the people you kill? Well, yeah, but that's not for fun. Are you sure? What exactly are you asking, Doc? Am I a psychopath who enjoys suffering? Or a sociopath who doesn't give a flying fuck about the rules? Come on, we've already had this conversation, right? I'm neither. I'm just a fat, washed-up jock who can't get his head around the fact that his high school football career didn't play out the way that he planned. The only way I'm content and competent is with a gun in my hand or a price on my head. You're very defensive, Michael. Do you consider yourself a failure? I pay you to listen to my problems. I'm rich. I'm miserable. I mean, half the time my kids can't stand me. The other half, my wife is cheating on me. I kill people without remorse, Doc. Hell, I'm pretty average for this town, really. Wait a minute. That's the shot. I think I'm having a breakthrough here, Doc. I know that I'm just terrified that I'm sure you are, but that's really all we have time for. See you next time. Okay. Mielenkiintoinen käynti kyllä. En tiedä, pitääkö nämä sisällyttää siihen, että se saa 100%, mutta hauska kyllä kuunnella. Muistin juuri tuossa terapiaistunnon aikana, se äskeinen, siinä oli se valinta. Mä olin justiinsa kaatamassa itselleni juomaa, niin sen takia kesti vähän aikaa valita. Mutta en tiennyt, että semmoinen tulee tuossa. Mutta tekstiviestejä. Eli jos mä tämän verran väistän, niin näkyy, no naama menee piiloon, mutta ei se mitään. Vaimo kyselee siellä Tenniksen perään. Se ajattelee, että se ei saa seuraavaa opettajaa ihan vähän aikaa, joka on varmasti totta. Ja se halusi vaan pelata jonkun kanssa. Aikamoinen
Aikamoinen muikkeli kyllä. Nyt mä en itse asiassa muista enää millä näppäimellä noi poistettiin noi viestit, mutta mä selvitän sitten myöhemmin. Sitten tää Martin, jonka parveke tai terassi, mikäli parveke terassi, kiskuttiin alas. Kyselee rahoinsa perään. Ja et varmaan halua, että mä tuun kylään uudelleen. Seuraava kerta on paljon pahempi. Selvä. Sitten täällä oli näitä sähköposteja. Siellä nyt on ainoastaan Ammunitionin jonkinmoinen tämmönen mainossähköposti. Ah niin, tän edes mä en olekaan näköjään ihan hirveästi. Ja sitten oli tää kyseinen kallonkutistaja, joka tiivistettynä jotenkin sanoo, että se kokee, että tää terapia on tärkeetä Michaelille. Olla lähellä onnistumista. Mä luin nää siis aikaisemmin jo itse. Ja sitten kuitenkin, että Michaelilla on syvät arvet, mutta siitä on vielä mahku saada ihan hyvä yhteiskunnan jäsen. Jostain kirjoista se puhuu, että onko lukenut niitä. Oliko tässä viestissä? Niin, ja sitten jotain, että olemme tässä yhdessä ja kaikkea tämmöistä. Mutta ai niin, ja sitten tässä oli se vähän häiritsevää, kun toi kehuskeli, että mulla on niinku kiinnostava mies. Mutta sitten, että lääkkeiden hinnat nousee, joten hänenkin on nostettava hintojansa näin näköjään 75%. Herra Jumala. Ja joo, semmonen. Toi on hankala ihminen tajuta, mikä sen mielentila on, mutta ehkä meidän ei tarvitse tajutakaan sen mielentilaa, kun sen pitäisi tajuta nimenomaan meidän. Sitten, tuossa ennen kuin istahdin tähän pelaamaan, niin striimissä mulle kehotettiin, että eikös mun kannattaisi mennä Lesteriä tapaamaan, mutta ei, koska mä just muistin, että mehän oltiin nimenomaan menossa tonne Strangers and Freaks -tehtävää tässä ensin. Nää on mun mielestä sellaisia, mitkä on hyvä sisällyttää tähän pelailuun. En sitten tiedä teistä katselijoista, palautetta saa antaa ja se on jopa suotavaa. Mutta toki siinä vaiheessa, kun te tätä videota katselette, niin mä oon todennäköisesti ehkä jo pelannut koko pelin läpi. Mennäs tosta ylös. Portaita. Tässä pelissä tuskin on hidden pakkakeita niinku 3D-maailma peleissä löytyy. En muista mitä bonus- tai sivutehtäviä tehtiin tuossa välissä. Mä vetäsin ton GTA 3-projektin loppuun tuossa tämän ja viime nauhoituskerran välissä tätä peliä, niin mulla meinaa ehkä vähän hukkuu ajatus tästä pelistä, mutta nyt keskitytään tähän ainakin hetkisen aikaa ja katsotaan sitten muita projekteja vasta myöhemmin. Mä oikeesti haluun kokea tämän pelin ihan kunnolla. Kukas täällä oikein odottaa? Mä en muista yhtään. Joku teistäkö? Ei, oliks se toi lenkkeilijä? See, this exercise stuff's about as relaxing for you as it is for my wife. No, I don't want to sleep with you, and no, I don't care that I'm 39 and single. It doesn't worry me a bit. Easy. I'm not stressed out at all. Now go fuck yourself. Are you okay? Yes, I'm okay. Just fuck you. All of you. I'm on a run. Yeah, well, you seem a little upset. I could still run you into the fucking ground. Okay, hey. I played high school football, all right, sweetheart? All state, QB. Whatever. Just don't have a coronary. Let's go! Jaha, no niin. Selvä. Oho! Väärä näppäin. No niin, nyt. Okay, man boobs, race you to the beach! Man boobs. Who I'm more embarrassed for? You're not exactly dressed for cardio. It's running. How much gear do you need? I feel like I'm being chased by my creepy uncle. Yeah, if your uncle was the same age as you, you mean? Although that would explain a lot. I can't believe you're cheating already! Stay on the path! Jos et huijaa, et yritä. Se kuulostaa englannissa paljon paremmalta. Whoa,
Whoa. Take that traffic head on! Yeah, I could have guessed you were one of those. That space is yours! Own it! The road is for runners! Herra Jumala, on aggressiivinen nainen kyllä. Pitäis pikkasen säädellä tätä jaksamista. Ei voi koko ajan vetää sprintti pohjassa. Nyt Jumala auttaa. Oho, oliks mulla ase kädessä? Hei, pistä se ase pois. You and my wife should hang out. Tyttö näyttää olevan kyllä aika rautasessa kunnossa, ettei siinä. Oli... Oli kyllä semmoset apsit, että... You give me hope. I own you. My shrink's office is right near here if you want to work through some of that shit. Yeah, because you're a walking advertisement for therapy. Ei saatana. Nyt menee kyllä niin tiukalle, en mä pääset sen ohi. Vittu! Vittu! That's too shabby, huh? Totally null and void. I'd have annihilated you if you hadn't taken that shortcut. Yeah. Whatever gets you through it. Oh, my chest. Fuck me. Screw you! You're lucky I'm tapering for a try! Asia. Nää on kyllä ihan hauskoja. Contenderia. Olisikohan mun pitänyt ehti kaikille tota checkpointille ennen tota, todennäköisesti. Siellä streamissä annettiin ohjeita, että olisi pitänyt ampua jalkaan tota muikkelia, niin olisi ollut paljon helpompaa. Totta varmasti. Oli kyllä sen verran sisukas muikkele, että mä luulen, että se on silti vain juossu. Ehkä ei niin lujaa, mutta kuitenkin. Sitten katsotaan, kuinka pitkä matka meillä on seuraavaan mestaan. Eli... Hetkon, missä täällä on tää Lesterin? Se on tuolla, mutta kyllä me mennään tonne noin ensin katsomaan nämä hommat, niin katsotaan sitten kun ollaan lähempänä tossa, kuka siellä odottelee meitä. No niin. Kukas täällä meitä odottaa? Who are you, man? Talk to me. Excuse me, sir. Can I talk to you for a second? The fuck are you talking about? I am talking about a hotline straight to heaven. That this state makes illegal. Yeah, this is what I'm talking about. I don't give a fuck about reefer. No, they rigged the vote. I saw the ballots. It's a lie. It's democracy at work, amigo. Democracy can suck my fatty. Democracy only works when it lets intelligent people do what they want. This is tyranny by morons. Yeah, well, I got things to take care of in a little place called reality. You want a drag? Nah, I'm not a drug guy. This isn't bushweed. This is mana. And I grow it myself. No paranoia, no weirdness. A passport to nirvana. Fuck, give me that. Yeah, here, you'll hardly feel it. Yeah, I smoke all day and I'm fine. It's a pure, mellow high. But I do get concerned about the monsters. Yeah. I mean... I'm sure they're nothing serious, but, I never let them get too near. Oh, the fuck is that? Jaha. Sitten lähti alieneita tulemaan. Mielenkiintoiset harhat kyllä. Herra jestas. Tämmöstä se sitten on, hyvät naiset ja herrat, jos käytätte huumeita, niin alienit vaan on tulossa. Pitäisikö mun pysyä tässä alueella vai uskallas mä lähteä harhaille? Mitä? Ei saakeli, ampuu lasereilla mua. Hyi! Mitä? Nyt! Saatana! Meinais ottaa joku mielenhallinnan
Nyt sitten. Oh. Oi, oi, oi. Missä se tähtäin menee? Missä teitä... No mitä helvettiä? Oi! Nyt irti minun päästäni. Are we finished yet? Any more of you freaks out there? Oh shit. Oh, feels so good. And after that, you see, the liquor companies push for continued prohibition, which is complete insanity. So I take it I can count on your support. The fuck just happened? What are you talking about? We discuss globalization, the state. Stay the fuck away from me. But it's a good cause. Can't just get lost, man. Ooh. Oh, kato 100% kuitenkin. Nice. Mä olin ihan varma, että me ei saada 100%. Okei. Okay. No. Okei, okay, no sulla ei ole nyt meillä kyllä mitään vissiin lisää tarjottavaa, joten... Ehkäpäs me voitais ajella tuonne Lesterille päin ja katsoa, mikä siellä on meininki. Kuinkas pitkä matka sinne olikaan? Sinne on määräämättömän pitkä matka. Ainakin toistaiseksi. Okei. Okay. Luulen, että voidaan kyllä ajella tää. Mä voin höpötellä tässä matkalla sen verran, että tosiaan kävin sekä Michaelille että Franklinille hakemassa uudet tyylit. Franklinista nähdään myöhemmin, ei tietenkään tässä vaiheessa. Mutta vaatekaupat meillä ei vielä ole ilmeisesti avoina. Olettaisin, että ne tulisi tuohon minimappiin näkyviin siinä kohtaa, sitä, kun ne on auki meille. Mutta en sitten tiedä. Katselen muuten justiinsa, että onko meillä noin vähän... Eiku hetkonen, täyttyykö tuo just tuo meidän erikois... kykymittari täyteen, vaan loppuko se? Mä en oo nyt itse asiassa ihan varma. Mun mielestä se ihan kuin se olisi loppunut äsken, mutta tiiä sit. Ja millä Michaelille sitä kerätään lisää? Varmaan ampumalla, taistelemalla. No mitä? Go get in there! You fucking move and you're dead! Give me the fuck back! Ah! You suck! Ah! You suck! Ah! Tämä nyt saatoin ehkä muistaa. Tän homma. Oliko sulla tyttö mitään kerrottavaa meille? Pitäisikö mun pistää sutkin kylmäksi? Onko mulla katsoja striimissä tällä hetkellä? Se, joka ensimmäisenä kirjoittaa, mitä me tuolla tehdään, niin mä toteutan sen. Jos mulla on... ei ole katsoja, on vastaus. Ammutaanko, jätetäänkö henkiin? Hyvät videon katselijat, mulla on sairasta sakkia striimissä. Ensin tulee, että ei ole katsoja, sitten kysytään häähä sitä seuraavaa ohjelta, pane sitä. Älä tapa. Viatun tyttönen, no niin, jätetään se sitten elo. Saakeli. Saakeli mitä sakkia oikeasti. No niin, jätetään se nyt rauhaa. Ja se on kyllä mun mielestä kauhean viaton tyttönen ollut, jos nyt mietitään, se oli tuossa houkutuslintuna kuitenkin. Melkein saa meidät kuseen tuossa, mutta... Striimi kanssa kyselee, että meneekö tämä tupeen. Kyllä tämä menee tupeen. Mulla on rekkivalo päällä, mitä nyt onneksi videon katselijat eivät näe. Sä oot varmaan puhunut mulle, poliisi. Striimi kanssa ihmettelee, kun mä osallistan niitä videolle. Välillä voi vähän kysellä ja osallistaa ihmisiä, jotka livenä tätä katselee.
tervetuloa vaan videon katselijoillekin twitch.tv/dex88 katselemaan livenä näitä hommia. Aha, täällä on vahtikoira. Mistäs me päästään tänne Lesterille? Pitäis mun kiivetä jostain katon kautta sinne, vaan mitä?